tilastojulisteen teko oli osa meidän digitaalisen markkinoinnin kurssia. Niin oli yksi kurssisuoritus sitten sille, niin lähdettiin mukaan. Tilastoposteri on tämmöinen juliste muotoinen esitys, johon pyritään tekemään pieni tilastollinen tutkimus aina tutkimusongelman määrittelystä aineiston keruuseen, aineiston analyysiin ja johtopäätösten tekoon. Eli tavallaan opitaan tilastoposterin kautta oikeastaan kokonaan tilastollinen tutkimusprosessi. Meillä tärkeänä oppina ainakin tuli se datan visualisointi, että kun näkee just vaikka nettisivuilla, kun katsoo tilastoja, niin se on tosi semmoista numeerista tietoa, niin se, että sitä pystyy visualisoimaan mielenkiintoisella tavalla, niin se tuo sen tiedon paljon lähemmäs sitä lukijaa ja siitä saa sitten paljon enemmän irti loppujen lopuksi. No, mä opin paljon paremmin tulkitsemaan ja tekemään näitä erilaisia tilastoja. No, mä opin tekemään taulukoja käyttämään erilaisia sovelluksia. Osallistuminen tapahtuu siten, että opettaja ilmoittaa oppilaat ja oppilaat kilpailevat 2-5 henkilön joukkueessa. Opettaja sovittaa omaan opetusohjelmaansa, milloin kilpailutyö tehdään. Kilpailussa on hyviä rahapalkintoja sekä kansallisessa että kansainvälisessä kilpailussa sekä sitten tavarapalkintoja. Kyllä suosittelisin, paljon oppii. Joo, todellakin. Tätä oli hauska tehdä ryhmässä ja tässä oppi muutenkin tekemään paljon paremmin näitä julisteita ja ihan tilastojakin. Joo, kyllä suosittelin. Tämä oli tosi ainutlaatuinen kokemus, ihan kiva tämä oli.